Joo, tämänkertaisessa jaksossa mitähän me ollaan tehty? Lasikuituhommia, kiertokankijuttuja. Joo. Onkohan tässä jotakin muutakin tapahtunut? En muista. Mutta se selviää tältä videolta. Ei muuta kuin tervetuloa uuden videon pariin. Mikrofoni on vähän hakenut paikkaansa tässä kuvatessa. Katsotaan, onko se tuolla hyvä. Vai mihinkä se laittaa seuraavaksi. Antakaa anteeksi, jos on äänien kanssa. Mä jotenkin systeemiä. Mä oon tässä vähän totutellut mikrofoneihin. Mut, ei muuta. Videon pari. Ruvetaan katsomaan tuota kiertokanget momenttiin ja viedä ne mitattavaksi. Ne on Eagle-kopiot, niin ne tarttoo mitata. Mitata, että ne on pyöriät ja nehän nyt tietysti, no ei muuallakaan nyt voisi kiertokankia säilyttää kuin pakastimessa. Ne on täällä. Ne on arpit. Aidot arpit. No niin, ne meni siinä näkee. Pahavikalava Jensen. Niin. Täällähän nämä olis. Niitä kirjata ja käyttää sitten tuota koneista ja mestarilla saa ne mitata ja sitten tilailla laakeria ja kasaamaan tuota alakertaa tuota niin kun ei tässä nyt oikein koppa on siinä missä se nyt on ollut aina ennenkin. Niin siinä nyt ei oo mitään erikoista tällä erää, niin tehdään vähän moottorihommaa välillä. Saa sitäkin siitä eteenpäin. Siinähän se on, yksi kappale. Ei muuta kuin fiilapenkkiin kiinni. Momenttiin. Thousand years later. Veivit tosiaan kävi siellä koneistamolla. Tapit ei meinannut oikein liikkua, kun oli mennyt tuo reikä vähän soikeaksi. Ne on pyöritelty hyväksi, niin nyt on mintti. Ja alasilmät oli vähän soikeet, mutta nyt on pyöritelty. Näkyy hinkkoo jäljet, niin kaikki käyty läpi. Ja laakerit pitäisi tulla tässä parin päivän päästä. Sais mennä tuonne. Tuolla on moottori tuolla noin. Sitä sais sitten ruveta kasaamaan. Kampiakseli on täällä. Arkistoitunut tosi siististi. Mut. Siellä. Katsotaan. Tuossa olisi kuitujen korjaamista esimerkiksi vuorossa ja massojen poistoa. Ja pitäisikö sitä vaihtelun vuoksi vähän koittaa tehdä lasikuituhommia? Se selvinnee seuraavaksi. Koitetaan nyt vaikka irrottaa tuo kylki tuosta. Tuon kokoisella avaimella.
Tähän tosiaan tosissaan tulee ihan saranoitu luukku. Kun E34 on ollut se sivuun heitettävä luukku, niin mä en siitä oikein tykkää. Ärsyttävää, kun on polttoainevehkeet kontis ja sitten pitää heitellä jotakin luukkua siitä sivuun, että sinne pääsee. Ei oo kivaa. Niin. Tehdään nyt saranoitu tähän malliin. Mutta kaikkia sitä huomioi, kun tekee toista autoa. Niin. Löytynyt kaikkia parannuskohtia reilusti. Tännekin on joku 100 eri muista ruuvia saan yhteen paikkaan. Ei se haittaa. Onneksi on 100 eri muista työkalua. Saa kyllä irti. Ja maailman pisin itse vetävä ruuvi täällä. Melkein olisi kyllä akkukoneella pitänyt. No niin, sehän läksi siitä pois. Noin. Näistä saisi nyt ottaa tuota. No ei tää itse asiassa ole niin huono, tälle ei tarvitse tehdä mitään. Ei tarvi kuin pikkusen vahvistella noita kiinnityspaikkoja tuolle pandemilevikkeelle. Sehän on sitten ihan hyvä homma. On se siinä. Ja tätä on ajeltu seinään. Tämän on Teemu ajanut seinään. Täytyy se ottaa tuohon työn alle. Vai työn alle. Tilaa vähän enemmän. Ei nyt oo sellaista tarjolla. Kyllä tuo E34 tein jotakin lasikuitujuttuja, niin mä sanoin, että mä en ikinä enää tee lasikuituhommia. Nyt taas. Mutta se on semmoista. Oonhan mä myös mennyt lupaamaan joskus, että mä en ikinä enää tee uutta kilpa-autoa. Niin taidan tehdäkin. Ainakin pahasti näyttäisi nyt vähän sellaiselta tämä toiminta. Joo. Maailman pienin kiintolenkki. Ai niin joo, nyt se muuten kuuluu tuo. Tässä kun oikein hyräilee jotakin tuota agentsia ja Jorma Kääriäistä, niin sehän kuuluu nyt kaikki sinne kameraan. On tää peittää jollakin hassutteluäänillä. Ei tuu mitään iskelmäradiota tästä mun videosta. Toivotaan, että mä huudan oikein hirvittävästi. On tottunut tällaisiin mikrofoneihin. Menee kuukausi kun editoi video. Tää kaikki äänitasot säätää. Niin. Vaan tuus mieleen, että onkohan mulla edes mitään lasikuituvermeitä enää. Se voi olla pian, ettei oo, vai onko toiveajattelua, ettei olisi. Oho, sansaa. Täällähän on rengasta. Jännä juttu. Taas takaklampun raato vielä pois.
Joo, muuten, jos siellä on katsojissa joku jolla on E46 koupeen esimerkiksi takavaloja, niin saa tarjota. Vaikka Instagrammi DM:ssä saa kiinni tai laitan vaikka sähköpostiosoitteen johonkin tähän, niin sinne voi laittaa niin, jos löytyy valoja. Tarvisin semmoisia. Tuosta vasara. Tommonen vasara löytyy tällä kertaa. Joo. Moi. Se lähti sinne. Joo, taas. Pitäis kyllä, joo, justiinkin. Etuloksuja pitäis korjata näemmä. Nekin on saanut kyyttiä. Mut. Onhan täällä vaikka mitä. Polyesteeriä on täällä ja täällähän on kovetintakin vielä. Täyspötti. Voi ja kuituakin on tuolla. Onkohan pensseliä? Pensseliä. Se on kyllä vähän taitaa nyt olla sellainen homma, että pitäisi kyllä tuo ruohonleikkuri melkein tuosta jyrnähyttää kasaan. Ajaa se pihalle. Se on vähän nyt vie täällä tilaa. On pensseliäkin. Joo. Se meni kuituhommiksi sitten. Voi itku ja hampaiden kiristys. No ei se auta, se on tehtävä. Se on minun tehtävä. Mut. Laitetaan nyt sitten se murrai kasaan. Niin. Se on halunnut kyllä mokkaratin tähän. Tai jonkun ralliratin. Hieno. Hieno ja viimeisen päälle komia. Ei kyllä istu oikein nuo pellit paikalleensa. Tää varmaan sodan käynyt tuokin kone on joku 42 vuodelta. Hyvin perkaa. Tai ainakin huutaa kovaa. Tuo ruuvit on varmasti hukas. Ei ookaan. No, tuos mihinkä mä oon ne jättänyt. Niin kuin kaikki muukin aina. Mikään ei oo ikinä hukas. Kaikki on aina siellä, mihinkä ne on jättänyt. Ei kuvata ruohonleikkurista kontsaa. Kohta puoli tuntia meni. Mercedes-tie. On tietysti. Okei. Ei vieläkään sano mitään. No ei sitten. Joo, jatketaan taas kohta. Täällä olemmekin jo edenneet tällaiseen vaiheeseen. Siihen mattoa ja täällä on hiihdetty vähän seinää myöten. Niihin vähän mattoja taustapuolelle.
tulee taas kuin uusi. Saa ajaa sitten yhtenä seinä. Niin joo, ja täällä etuloksus on pieni tuomottiinen, mutta laitetaan ne siitä jiiriin. Hyvä maali päälle. Eikö se siitä? Sen minkä kuitu heittää, sen kitti peittää. No niin, no joo. Ei näissä nyt paljon viitti kittiä käyttää, kun lentelee sitten kitin palat pitkin pitäjää, kun vähän koppaa johonkin. Koitetaan hartsilla ja matolla saada se hyvän näköiseksi vielä. Joo, otetaanpas täältä ja tehdään hyvät seokset. Riittäisikö tuon verran? Kattokaapa, niin tää on tää lautanen tuolla rasvamokossa. Mulla on vahva epäilys tästä asiasta. Sinnehän mä sen taidan heittää tässä hetken kuluttua. Siinä. Noin. Sitten siirrytään seuraavaan vaiheeseen. Tähän ei kannata sitten ottaa minkäänlaisen lasikuitututoriaalina. Älä tee niin kuin minä teen, vaan tee niin kuin joku, joka tekee näitä vähän enemmänkin. Kannattaa ottaa niiltä neuvoa. Ehkäpä. Kyllä tästä tulee sellainen tukeva, mä sanoisin. Olen veneitäkin korjannut lasikuidulla, nekin on pysynyt pinnalla. Tämähän ei periaatteessa tarvitse pysyä edes pinnalla. Hän tarvii pysyä vain kasassa. On hienoa hommaa, huonoa. Joo. Se siinä on. Okei. Sinne tuli. Hienot. Kato toi tarkemmin. On sotkettu. Ja täällähän on tämä nurkka ja siinä pikkusen ja tuolla pikkusen. Joo, eipä se mitään. Jatketaanhan siitä taas puuhastelua. Mitäs sitten? Ois tässä hommaa. Täällä lopettaa täältä päivää. Niin, tämänkertainen episodi alkaa olla tässä. Tilaa kanava. Tykkää videosta, jos tykkäät. Jos tykkää, niin oot tykkäämättä. Ei siinä mitään. Jatketaan harjoituksia. Jokohan me seuraavalle videolle saatais niitä kuituja. Pikkusen pitkän vieterin hommaa saada ne tänne, mutta
Katsotaan. Ehkä jopa tämän vuoden puolella saadaan jo kuituja. Se on semmoista. Pysykää kuulolla. Jatketaan harjoituksia.